Ei, mut se on vinkoa, me luotetaan. Vai pitäisikö mun mennä tohon oikeeseen? Vai vedetäänkö me saitin kokonaan? Joo. Ei saitit. Se on voidaan alusta otetaan ihan tosta edestä, mut sen jälkeen tiputaan kyllä aika nopeasti saitille. On Winston. Joo, sitten vaan. Ja Siellä on para. parahikin. Para kiusaa meikä. Joo, tuli läpi. Siinä ei Miksi kauan. sä olit tossa vittu? Mä en tiedä myöskään, nyt me ollaan ihan rikki. Yksi sosiaalaa, yksi Winstonilla on. Pitää mennä pointille. No ihan low base siellä jengi. Tarvii. Lovi vai halusi? Tek topi. 5% ulti. Sit sitä Mercy. Ennenkin se Mercy Ota mut mukaan. Lusio. Joo. Joo, mä otan huukin. Ihan hyvä. Ai Tokil teki taas agro. Mä menen tosta oikealta, voit mennä omaan vaan. Mä kuvittelin, että mä hilaan tankkeisiin. Ei, sä olit niin... Hyvä! Ressi 70. Niillä on ressi sit jo. No me saadaan se kans tästä kyllä. Mä otan täältä oikeat vaan, niin mä voin chargia nyt juoksee. Muuten mä en pidä chargia. Joo. Olis kiven takana. Apinoita vielä. Mulla on eessä nyt tässä selkä. Kuunnelkaa. Tulee speedi, mä heti speedin kanssa. Kovilla. Joo. Ressas yhden. Mä vedän sen parakin heti ultin. Te voitte parlakelut jo. Mä voin 2 siihen heti alkuun. Hiili päällä. Ai ei, se toitsi muuhun. En nosta, onks me TP? Ei mä nostan lari. Menee liikaa muuta. Tulee huukin. Hyvä. Hyvä, sit vaan peruspotit. Onks tää? Mulla on ulti, haluatteko te hakea ne sitten kun kuulette tohon noin taakse? Joo, kyllä. Joo, Otetaan lähempää. Läheltä vastaan. Ville huutaa speedin, mulla on valmis. Ressi 10. Heti kun näet nelari. Ne on siellä pitkällä kulmalla. Nyt on. Speedi. Mersi. Hyvä oli Ville. Sit Bobi otettu speed, mä tarvitaan ressi mun 40. Hyvä oli Boomer. Pari me ottaa vähän damagea, tai Vinko. Me ottaa vähän damagea Vinko sit. Mä tarvitsen ressin. Onko? Vielä seuraava mitään muuta kuin ressi. No mulla on ES sekunnin päästä. Ne otti reiska. Riittääkö? 70 joo, tää on ihan ok. Speedi. Mä etin vastaan. Tapoit reiska. Huukka se reis. Niillä on biitti päällä. Ressi 80. Mä tuun toppa Reaperiin. Oi vitsi, nyt sä lensit sinne. Sarja ihan 1 OP, hyvä. No, speedi. Joo. Se Mersi siitä nyt vaan. Nosta 2. Mersi huukki. Hyvä. Back. Mulla on ulti seuraavaa. Jop. Kenellä on seuraavaa ulti? Mulla on ihan just 5%. Joo, speed. Ei. Tulee huukilla vielä. Okei. Noniin, kato nyt. Kokeillaan sitä huukkeja, kyllä Vinko tarjoaa. Ressi puoles. Vinko on sellainen kaveri, kenen kanssa menet nakkikiskalle. 70. Speedi valmis, ulti valmis. Mulla on 72 ulti. Voin ultaa sokeen, kun ne saa. Joo, ultat sokelle, puske ne suoraan takas. Mä ultaus Vähän näyttää lähempänä. pahalle. Mä ultaan heti, kun ne puskee speedi. Joo, speedi. Mä ultasin meillä. Mä jään ultis. tänne. Mä suojaan tästä sokea. Hyvä. Ite kuolin. Mäkki on 3, 2. Nyt on iso. Hyvä. Tai Hyvä oli. Mulla on ulti taas seuraava. Hyvä oli. Okei. Voidaan ottaa Ville ulti vähän pidemmältäkin jopa, koska niin on tollanen komppi. Mä uhlasin itteni sun ultin takia. Tai sit pääset aina tohon Jokelle ja tappaa. sitten vasta speedin. Joo. Mä menen Ville luokse, että mä saan sen speedin hyvin. mulla on ressi kaukana, tosi kaukana. Joo. Jep. Me otetaan se. Ne on nyt tossa. Okei, speedi. Okei. Ai. Mersi on kuollut. Ainoa vasemmalla. Ainoa nimessä. Mä kuolen. Ei voi mitään, meillä on vielä tyypit siellä. Niillä on kuollut melkein kaikki, niillä on 1 jäljellä siellä. Niillä on aikaa yhteen hyökkäykseen, tasa yhteen. Se kuoli. Kuoli. Mun ressi up. Lusio mennä oikealta. Laidaan sit mä pääsen shiftille. Tai pääsen myös muutenkin. Ei oo ES.
Mä otan Ville sit tästä chargin kun ne tulee. On lähellä. Tulee. Tulee. Pressia. Ei vitsi, ei ne tullu. Hiilipää, hiilipää. Heikko. Reis Hyvä oli. Ne pääs fightille. Hyvä jatka. Oi. Aika hyvin. Hanamuna destroyed. Niin. Ja mä sanoin, että luotetaan Vinkoa siihen. Se on niinku selkeä homma jätkät. Ei, kyllä mä sanoisin, että tää oli nyt Miika ansiota. No niin. Tää oli Miikan asia. Se oli ihan ok ulti. Eikä saatu pointtia tän jälkeen. Jep, älkää muuta hanako. Kukaan ei mennyt ottaan tilaa haltuun. Yhtä kuin oltais nähty silloin toi... Kaikki oli niin innoissaan. Tehtiin jotain onnistuneista. Siis tossa